Three hardcore criminals, three different backgrounds, three different stories. It strongly looked like they all will end up 6 feet under the graveyard soil, as had happened to most of their criminal friends. Noblefit is always on the side of new beginnings. Everyone has the opportunity to find the change that suits themselves best. It's never too late. Mulle soitti yksi tuttu nainen sieltä ja sanoi, että ootko lukenut uutisia. Mä en ole kerinyt lukea ja sanoi, että hei, että kaupungitalon takana tapahtui puukotus. Ja hän kun luki sen lehtijutun, niin hän ajatteli heti, että voi kun ei olisi kukaan tuttu. Mutta ei ollut niin hyvä tuuri. 19-vuotias tyttö veti 27 kertaa stiletillä, kun oli silmät auki omaan sänkyyn. Our series does not judge anyone, not even criminals, because we are on the side of new beginnings and love for everyone. But we may condemn loose politicians. It is their responsibility to make society safe for everyone and also help those in trouble. Plus, to do things so that society can prevent bad things from happening. Niin kyllähän se on, se on ihan jäätävä. Ja tämä yhteiskunta ei tule kestään sitä, miksi tämä menee tämä tulevaisuus, jos meidän päihdemyönteisyys ja huumemyönteisyys menee tämmöiseksi, mitä tämä on. Mä voisin sanoa siihen vankilaan-uudistukseen. Jos sä kysyt, niin voisi antaa esimerkin lainsäätäjille. Fuck that, koska siis elämää ei saa kukaan teiltä dissata. Se on korvamaton, ainutlaatuinen ja pitäkää siitä kiinni. Nykyään ne käy kusemassa liekkeihin ja ottaa Instagramiin kuvia. Ja mä päätin, oikeasti mulla on selkeä hetki 5-vuotiaana, jolloin mä tein päätöksen, kun mun isä ääneen sanoi, että mitä hän tuo taas on tehnyt, kun poliisit talutti naapurinukkoa, niin mä päätin, että mä alan isona juopoksi ja rosvoksi. 5-vuotiaana, aika todella surullista. Se oli niihin aikoihin, kun lopetin pyhäkouluun, että kun puhutaan, että koska olen aloittanut varastamisen, niin varastin Uuden testamentin pyhäkoulusta. Että jos sä tarpeeksi kauaksi aikaa uskottelet itsellesi jotain, niin sä voit uskotella olevasi joulupukki, vaikka sä oot pahapukki. No, mitäs Jimmy, siis tietenkin, jos puhutaan top 3, niin sä oot Pohojalainen, puukotus ja puukotus vai? Esimerkiksi tällainen ala-asteikäisenä harjoitettu koulukiusaaminen, millä mä tiedän, että niin kuin parillakin kaverilla vaikuttaa tämän päivän elämään se, mitä mä oon tehnyt alakouluikäisenä kersana. Niin mä pistän sen niin kuin omassa niin kuin vieterissä niin kuin vaikkapa murhayrityksen niin kuin yläpuolelle heittämällä. Tehdään yhdessä tästä maailmasta parempi paikka, eikä luovuteta eikä myöskään anneta negatiivisuudelle ja millekään shaiselle niin kuin semmoisia mahdollisuuksia, että ne niin kuin meidän elämäämme veisi väärään suuntaan.